No niin, hyvää iltapäivää jälleen. Jatketaan täältä valtioneuvoston linnasta. Tervetuloa kaikille live-lähetysten katsojille ja medialle. Tällä kertaa infon aiheena on hallituksen lisätalousarvioesitys panostuksista lasten ja nuorten tukemiseksi koronakriisissä. Paikalla täällä ovat perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru, opetusministeri Jussi Saramo, tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvinen, sisäministeri Maria Ohisalo, sekä työministeri Tuula Haatainen. Hyvää iltapäivää. Ja tilaisuus tulkataan jälleen suomenkieliselle viittomakielelle, ja tulkkeina ovat Heidi Kangas ja Suvi Sipronen. Aloitetaan ministeri Kiurun puheenvuorolla. Olkaa hyvä. Niin, oikein hyvää iltapäivää. Tänään on siinä mielessä hyvä päivä, että olemme isolla ministeriporukalla kertomassa panostuksista lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointiin. Ja tämä on tärkeä tieto, sillä Terveyden ja hyvinvointilaitoksen 2 viikkoa sitten julkaiseman asiantuntija-arvion mukaan koronapandemialla on ollut merkittävä vaikutus nimenomaan lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointiin. Tuen tarpeet ovat kasvaneet ja hallitus vastaa tähän aikaisemmin tehtyjen panostusten lisäksi nyt myös vuoden 2021 kolmannessa lisätalousarviossa annettavalla 111 miljoonan euron kokonaisuudella. Kysymys on merkittävästä määrästä panostusta nimenomaan lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointiin. Sosiaali- ja terveysministeriön osalta me olemme saaneet nyt uusia panostuksia nimenomaan päihde- ja mielenterveyspalveluihin. Koronapandemian johdosta perheiden elintavat ovat heikentyneet ja kyllä stressi, yksinäisyys ja mielenterveysongelmat sekä vanhemmuuden ja parisuhteen ongelmat ovat tänä aikana myös lisääntyneet. Ongelmia näkyy myös suomalaisten päihteiden käytössä. Vaikka vähentyneen matkustajatuonnin myötä alkoholin kokonaiskulutus laski vuonna 2020, joka sinänsä on hyvä uutinen, on kuitenkin riskikäyttäjien kulutus kasvanut tämän epidemian aikana. Yhdessä nämä lisäävät päihde- ja mielenterveyspalveluiden tarvetta. Jo ennen pandemiaa palveluiden tarve oli erittäin korkealla tasolla. Asiantuntija-arvioiden mukaan mielenterveyspalveluissa psykososiaalisista hoidoista hyötyisi vuosittain yli 100 000 henkilöä. Samaan aikaan vain osa päihdehäiriöitä sairastavista henkilöistä on ollut hoidon piirissä. Vakavasti päihderiippuvaisia henkilöitä onkin pelkästään jo varovaisestikin arvioiden 2-3 kertaa enemmän kuin päihdeongelmiensa vuoksi hoitoa käyttäneitä. Ja tämä pitkittynyt tarve hoitoon ja pandemia ovat entisestään pahentaneet näiden ongelmien ratkaisua. Siksi lisätalousarviossa panostetaan päihdepalveluiden saatavuuden parantamiseen 23 miljoonaa euroa ja mielenterveyspalveluiden parantamiseen 16 miljoonaa euroa. Näillä panostuksilla parannetaan matalan kynnyksen psykososiaalisten hoitojen saatavuutta sekä parannetaan päihdepalveluita. Lisäksi tarvitaan erityisesti liikkuvia, katutyötä tekeviä ja koteihin vietäviä päihdehuollon erityispalveluita, jotka ovat ainoa tapa tosiasiassa tavoittaa joitakin asiakkaista. Tehdyt panostukset tulevat auttamaan nimenomaan siinä, että koronan jättämä jälki ei jäisi pysyväksi. Ja yhdessä me haluamme varmistaa, että kaikki suomalaiset pidetään mukana. Kiitoksia, ja tästä jatkaa opetusministeri Jussi Saramo. Kiitoksia. Tämän hallituskauden ja myös koronakriisin aikana Suomessa on herätty huomaamaan, että osaamistason nousu tai oppiminen ei tapahdu itsestään. Se vaatii jatkuvia ja määrätietoisia panostuksia. Tällä viikolla saammekin olla kertomassa merkittävistä ja Suomen tulevaisuuden kannalta elintärkeistä koulutusinvestoinneista. Aloitan puheenvuoroni tämän päivän koulutuspoliittisella ykkösuutisella, joka omalta osaltaan tukee myös koronan aiheuttamien oppimisvelkojen hoitamisessa. Olemme tänään lähettäneet lausunnoille lakiesityksen,
jonka myötä tuodaan koulujen ja oppilaitosten psykologeille ja kuraattoreille sitovat henkilöstömitoitukset. Samalla täsmennämme oppilashuollon kuraattorien kelpoisuusvaatimuksia. Oppilashuollon kuraattoreiden ja psykologien sitova mitoitus parantaa lasten ja nuorten saamaa tukea ja auttaa ratkaisemaan hyvinvoinnin ja mielenterveyden ongelmia ennen kuin ne pääsevät kehittymään vakaviksi. On aina järkevämpää puuttua ongelmiin varhaisessa vaiheessa. Esityksen mukaan perusopetuksessa ja toisella asteella olisi sama henkilöstömitoitus. Yksi kuraattori 670 oppilasta ja opiskelijaa kohden ja yksi psykologi 780 kohden. Seuraavaksi lisätalousarvion toimiin lasten ja nuorten oppimisen ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Korona on vahingoittanut lasten ja nuorten oppimisen mahdollisuuksia konkreettisella ja mitattavalla tavalla. Esimerkiksi lukiolaisista puolet kertoi saaneensa kriisin aikana tavanomaista huonompia arvosanoja. Osalla opiskelijoilla opinnot ovat viivästyneet 3-5 kurssia. Kriisi pahentaa myös vakavia sosiaalisia ongelmia sekä pahoinvointia ja voi sitten lisätä myös koulukiusaamista ja poissaoloja. Kaikista raskaimmin kriisin vaikutukset ovat osuneet niihin lapsiin ja nuoriin, joiden kodeissa voimavaroja oppimisen tukemiseen on vähemmän. Tällaisia tekijöitä voi olla esimerkiksi työttömyys tai maahanmuuttotausta sekä toisaalta myös vanhempien kuormittava työtilanne. Me teemme kaiken voitavan, jotta kriisi ei jättäisi pysyvää varjoa Suomen lasten ja nuorten elämään. Suomessa hyvinvointi ja uusi työ syntyy osaamisesta. Lisätalousarviossa koronan aiheuttamia vahinkoja lasten ja nuorten oppimiseen sekä hyvinvointiin paikataan yhteensä yli 60 miljoonan euron panostuksella aiemmin keväällä myönnetyn 17,5 miljoonan lisäksi. Käytännössä tämä raha tarkoittaa, että lukio- tai amisopinnoistaan jälkeen jäänyt nuori saa mahdollisuuden kiriä oppimatta jääneet taidot kiinni. Peruskouluissa putoamisvaarassa olleista lapsesta saadaan ote. Näin toimii hyvinvointivaltio ja oppimisvelan paikkaaminen on paitsi välttämätön, myös taloudellisesti kannattava investointi. Peruskouluissa voimme rahoituksen turvin lisätä lasten ja nuorten yksilöllistä tukea ja opetusta. Kouluihin voidaan palkata avustajia, varhaiskasvatuksen opettajia ja ohjaajia tukemaan lapsia ja vahvistamaan yhteistyötä kodin ja koulun välillä. Ammatillisessa koulutuksessa rahoitus mahdollistaa esimerkiksi oppimatta jääneiden taitojen yksilöllisemmän kertaamisen pienemmissä ryhmissä. Rahoitus mahdollistaa myös koronan aikana tavoittamattomiin jääneiden opiskelijoiden tavoittamista, mikä on äärimmäisen tärkeää, jotta jokainen nuori onnistuisi suorittamaan vähintään toisen asteen tutkinnon. Lukioissa rahoitusta käytetään esimerkiksi opiskelijan yksilöllisen tilanteen huomioivan täydentävän opetuksen toteuttamiseen. Rahoitus vahvistaa myös opiskelijoiden hyvinvointia, sillä opettajilla on mahdollisuuksia yksilöllisempään opiskelijan kohtaamiseen. Lasten ja nuorten oppiminen ja hyvinvointi on meille arvo, josta ei ole varaa joustaa kriisin aikana tai sen jälkeenkään. Tämä on linja, josta voi olla ylpeä. Kiitoksia. Ja tästä jatkaa tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvinen. Oikein hyvää iltapäivää. Yksi ryhmä, joka on erittäin paljon kärsinyt tästä koronakriisistä, jonka elämään tämä on vaikuttanut erittäin paljon, ovat korkeakouluopiskelijat. Poikkeustila ja poikkeukselliset olosuhteet, joita korona on aiheuttanut, ovat vaikuttaneet korkeakoulujen opiskelujärjestelyihin, oppimisen edellytyksiin ja opiskelijoiden hyvinvointiin, ja vaikutukset näkyvät oppimisessa ja hyvinvoinnissa merkittävällä tavalla. Niin pitkä aika ei ole omistakaan opiskeluajoista, niin etten voisi samaistua siihen tilanteeseen, kuinka vaikeaa on muuttaa toiselle paikkakunnalle ja sitten opiskelija-asunnosta joka päivä etäyhteyksillä seurata luentoja, kaikki tapahtumat, tutustuminen uusiin ihmisiin jää pois ja yksinäisyyden tunteet ovat kovat. Se on ihan todella surullinen tilanne, mitä on joutunut moni opiskelija tässä yli vuoden aikana elämään. Tämän tilanteen vuoksi viisaasti viime vuonna hallitus ja eduskunta osoittivat 6 miljoonaa euroa korkeakouluopiskelijoiden hyvinvoinnin ja ohjauksen tukeen lisätalousarvion nelosessa viime vuonna LTA 4/2020. Tällä 6 miljoonan satsauksella viime vuonna käynnistettiin 38 ammattikorkeakoulujen
ja yliopistojen sekä ylioppilas- ja opiskelijakuntien opiskelijahyvinvointihanketta. Nämä hankkeet tavoittavat jokaisessa yliopistossa ja ammattikorkeakoulussa sekä kaikissa korkeakouluissa opiskelijat. Näissä hankkeissa kehitetään ja järjestetään matalan kynnyksen palveluja, pienryhmää, vertaistukitoimintaa sekä vahvistetaan ja kehitetään korkeakouluopiskelijoiden ohjauspalveluja ja opintopsykologiapalveluita. Hankkeet ovat lähteneet mukavasti käyntiin. Edeltäjäni ministeri Saarikko järjestikin tällaisia keskustelutilaisuuksia korkeakoulujen ja opiskelijajärjestöjen kanssa. Ja uutena ministerinä tulen näitä jatkamaan. Elokuussa ennen uuden lukuvuoden alkua tulen ministerinä järjestämään tällaisia vastaavia tilaisuuksia. Myös uutena tiedeministerinä haluan todeta sen, että näen erittäin merkittävänä ylioppilaskuntien ja opiskelijakuntien ainejärjestöjen ja muiden opiskelijoiden järjestöjen roolin korkeakouluopintojen tukemisessa ja korkeakouluopiskelijoiden hyvinvoinnista huolehtimisessa. Tämän vuoden 2021 kolmannen lisätalousarvion osalta on nyt sitten 4 miljoonaa euroa tulossa lisää näiden hankkeiden jatkamiseen. Lisäksi me OKM:n budjetista laitamme vielä 2 miljoonaa euroa lisää niin, että tämä 6 miljoonan potti jatkuu tässä korkeakouluopiskelijoiden hyvinvoinnin tukemisessa. Sitten hyvät median edustajat, ihan hyvinkin lyhyesti totean sen, että myöskin tutkimukseen, TKI:hin ja digitalisaatioon tulee rahaa tässä lisätalousarviossa. Muun muassa tällainen uusi digivisio 2023 hanke lähtee liikkeelle, ja siinä käytetään näitä niin sanottuja elvytysrahoja ja EU-rahoja käytetään tässä osana Suomen kestävän kasvun ohjelmaa lähtee tämä liikkeelle. Myöskin Suomen Akatemian valtuuksia lisätään 45 miljoonaa euroa, ja tästä 20 miljoonaa euroa kohdistetaan kansalliseen tutkimusinfrastruktuuriin ja 20 miljoonaa avainalojen vauhdittamiseen. Ja totean tässä infossa sen, jonka totesin jo tuossa aamupäivänkin infossa, että vaikka meillä on ikäviäkin paineita siellä tieteen ja tutkimuksen puolella, niin tällä vaalikaudella ja tämä hallitus on merkittävästi nettomääräisesti katsottuna lisännyt TKI-rahoitusta. Kiitoksia, ja seuraavaksi puheenvuoro sisäministeri Maria Ohisalolle. Olkaa hyvä. Kiitos, hyvät tiedotusvälineiden edustajat ja lähetystä seuraavat. Lapset, nuoret ja opiskelijat ovat kantaneet kohtuuttoman suuren taakan koronarajoitusten seurauksista. Ja erityisesti ne lapset, nuoret ja opiskelijat, joilla on ollut jo ennestään vaikeaa, ovat kärsineet entisestään. Jo ennen koronaa poliisi on ollut huolissaan siitä, että vaikka suurimmalla osalla nuorista menee entistä paremmin, on pieni joukko, jolle huono-osaisuus kasautuu. Koronan myötä nämä hyvinvointi- ja oppimiserot ovat valitettavasti kasvaneet, kuten edellä olemme kuulleet. Ongelmat ovat monella lapsella ja nuorella kärjistyneet, osa nuorista voi jo todella pahoin ja purkaa tätä jopa rikollisin keinoin. Meidän pitää pystyä tukemaan näitä nuoria nyt ja toisaalta taas tekemään määrätietoista työtä pahoinvoinnin ennaltaehkäisemiseksi tulevaisuudessa. Tässä poliisilla on myös iso rooli, ja olen erittäin iloinen siitä, että pystymme kohdentamaan poliisin ennaltaestävään työhön 3 miljoonan euron lisärahoituksen tämän poikkeusajan keskellä. Ennaltaehkäisy on hyvin tärkeä osa poliisin tekemää työtä. Näinä poikkeuksellisina aikoina kohtaamisten varmistaminen turvallisten aikuisten kanssa on erityisen tärkeää, kun sen tarve herää. Tästä työstä hieno esimerkki on ankkuritoiminta, jossa poliisi tekee yhteistyötä sosiaalitoimen, terveystoimen, nuorisotoimen ja myös oppilaitosten kanssa. Ankkuritoiminnalla asiantuntijat voivat monialaisesti varmistaa, että nuori saa apua elämänsä ongelmiin eikä joudu rikolliselle tielle. Hallituksen kiusaamisen ja yksinäisyyden vastaisen ohjelman mukaisesti ankkuritoiminta rakennetaan voimakkaammin osaksi myös oppilaitosten ja koulujen toimintaa. Yksi ratkaisu ennaltaehkäisyyn poliisin puolelta voi myös olla esimerkiksi jokaiselle koululle nimetty oma kummipoliisi. Tämä toisi poliisit lähemmäs lasten ja nuorten arkea, mikä lisäisi vähitellen myös lasten ja nuorten luottamusta viranomaisiin. On tärkeää, että kaikki uskaltavat kääntyä poliisinkin puoleen ongelmia kohdatessaan.
ja luottamus viranomaisiin rakennetaan toki joka ikisessä kohtaamisessa joka kerta. Hyvät tiedotusvälineiden edustajat, me emme saa antaa nuorten ongelmien syventyä yhtään enempää. Meille ei saa syntyä enää yhtään menetettyä sukupolvea. Siksi on erittäin tärkeää, että pystymme nyt kuromaan umpeen koronakriisin syventämiä hyvinvointi- ja oppimiseroja ja panostamaan poliisin ennaltaehkäisevän työn lisäksi, kuten aiemmat ministerit tässä hyvin nostivat esiin, myös muun muassa koulutukseen ja matalan kynnyksen mielenterveys- ja päihdepalveluihin. Tästä seuraavaksi jatkaa hienosta ja tärkeästä ohjaamotoiminnasta työministeri Haatainen. Kiitos. Kiitoksia, olkaa hyvä. Hyvät median edustajat, hyvät kuulijat. Nuorisotyöttömyys nousi koronakriisin myötä vuosi sitten keväällä jyrkästi, mutta sitten kesän jälkeen tämä piikki alkoi taittua. Nuorisotyöttömyys ei kuitenkaan merkittävästi laskenut loppuvuoden aikana, vaan se asettui sinne 30% korkeammalle tasolle verrattuna 2019 tilanteeseen. Mutta hyvä uutinen on se, että huhtikuussa nuorisotyöttömyys on nyt kääntynyt vihdoinkin laskuun. Tämä kertoo siitä, että työmarkkinat ovat elpymässä. Nuorisotyöttömyyden on mahdollista sulaa varsin nopeasti, kun rajoitustoimia saadaan purettua, mutta juuri nyt meidän on kuitenkin syytä huolehtia nuorten hyvinvoinnista ja osaamisesta tämän koronakriisin jäljiltä. Sillä mikäli näihin koronakriisin aiheuttamiin ongelmiin ei nyt nuorten kohdalla vastata riittävän nopeasti, niin seurauksena on työttömyyden pitkittyminen ja työllistymisen vaikeutuminen entisestään. Ja se olisi nuorelle kohtalokasta. Tästä on jo merkkejä ilmassa. Siksi nyt tarvitaan pikaisesti toimenpiteitä, joilla pyrimme estämään nuorten ajautumisen epätoivon kehään. Koronakriisin aikana nuoria on kadonnut palveluista, ja erityisesti vaikeassa asemassa olevia nuoria on pystytty tavoittamaan entistä vähemmän. Samaan aikaan näemme, että nuorten psykososiaalisen tuen tarve on kasvanut merkittävästi. Näiden rajoitustoimien purku ja työmarkkinoiden elpyminen eivät itsestään korjaa nuorisotyöttömyyden ongelmaa, jos suuri joukko nuoria jää pitkäksi aikaa oman onnensa nojaan. Työ- ja elinkeinoministeriössä me olemme kehittäneet nuorille suunnattuja ja helposti saavutettavia nuorten ohjaamo-toimintaa. Ohjaamot tarjoavat nuorille tällaisia matalan kynnyksen helposti saavutettavia palveluja. Ohjaamossa saman katon alla nuorelle tarjotaan mahdollisuus päästä eteenpäin työmarkkinoilla, koulutuksessa tai vaikkapa asumiseen liittyvissä kysymyksissä. Ohjaamoon nuori voi tulla hakemaan apua miettimättä sitä, että onko nyt oikeassa paikassa hakemassa apua. Ohjaamo on häntä varten. Ja tätä palveluverkkoa me olemme nyt hallituksen toimesta vahvistaneet läpi hallituskauden ja vahvistamme sitä edelleenkin. Syksyn 2020 budjettiriihessä päätettiin ohjaamokunnille suunnatun kannustinmallin valmistelusta. Tämän kannustinmallin ajatuksena on vahvistaa ohjaamoiden linkittymistä entistä paremmin sekä sosiaali- ja terveyspalveluihin että koulutussektoriin. Ja tämän kautta me pystymme lisäämään 100 henkilötyövuoden verran ohjaamojen henkilökuntaresurssia. Hallitus on myös päättänyt matalan kynnyksen psykososiaalista tukea tarjoavan onnitoiminnan vakiinnuttamisesta ohjaamoihin. Tämä kokonaisuus vakiinnutetaan nyt 2,5 miljoonan euron vuotuisella rahoituksella, ja se valmistellaan tiivissä yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön sekä työ- ja elinkeinoministeriön välillä. Näiden ohjaamoihin kohdentuvien kehittämistoimien ohella työ- ja elinkeinoministeriö on myös varmistanut nuoriin kohdentuvien palveluiden rahoituksen, jolla pyritään nyt vastaamaan tähän kasvaneeseen nuorisotyöttömyyteen. Työvoimakoulutusten ja palvelujen hankintaan sekä yhteishankintakoulutusten ja valmennusten kautta toteutettavaa osaamisen kehittämiseen ohjattiin viime vuonna kaikkiaan 45 miljoonaa euroa. TE-palvelujen siirto kunnille
puolestaan mahdollistaa nyt entistä vaikuttavampien työllisyyspalveluiden kehittämisen, kun työllisyys, nuoriso- ja osaamispalvelut ovat saman katon alla. Ja nuorisotakuun toteuttamisessa olemme nähneet, että monialainen yhteistyö on aivan olennaista ja keskeisessä asemassa, ja sitä hallitus tällä yhteisellä ministeriöiden välisellä yhteistyöllä tekee. Kiitoksia ministereille, ja näistä löytyy tarkempia tietoja sitten valtioneuvoston sivuilta ja kunkin ministeriön omilta sivuilta ja sosiaalisen median kanavista. Sitten mahdollisia median kysymyksiä ei taida olla, joten me voimme päättää tämän tiedotustilaisuuden tähän. Kiitoksia kaikille seuraajille ja katsojille, kuulijoille, ja kiitoksia ministereille alustuksista. Oikein mukavaa päivän jatkoa kaikille. Kiitos. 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 Kiitos.